Mikä on SUB-tuottajayhteisö? Suomen SUB-tuottajayhteisö Oy on tuottajavastuuyhtiö, joka vastaa ilmapallojen, kalastusvälineiden, kosteuspyyhkeiden ja tupakkatuotteiden SUB-direktiivin toimeenpanosta Suomessa. Toiminta on yleishyödyllistä ja voittoa tavoittelematonta. Yhtiön toiminta rahoitetaan tuottajavastuumaksuilla. SUB-tuottajayhteisö hoitaa tuottajavastuuvelvoitteet siihen rekisteröityneiden yritysten puolesta. Suomessa on tuottajavastuuta koskeva lainsäädäntö, jonka mukaan tupakkatuotteiden, muovia sisältävien kalastusvälineiden, ilmapallo- ja kosteuspyyhkeiden tuottajien on osallistuttava valistuksen, jätehuollon ja osin roskaantuneiden alueiden siivoamisen kustannuksiin. Tällaisia yrityksiä ovat valmistajat, maahantuojat ja etäkaupan harjoittajat. Tässä videossa keskitymme kalastusvälinetoimintaan. Kalastusvälineiden tuottajavastuu astuu voimaan Suomessa 1. tammikuuta 2025. Tähän mennessä kaikkien tuottajien on hoidettava, että vastuualueet ovat kunnossa. Kalastusvälineet koskevat virvelöintiä ja onkimista eli vapakalastusta, vesiviljelmiä sekä verkkopyyntiä eli havaspyydyksiä. Tarkoitus on, että muovia sisältävät kalastusvälineet kerätään, etteivät ne päädy luontoon ja näin vähennetään vesistöissä olevaa mikromuovin määrää. Tuottajien eli yritysten tulee liittyä tuottajayhteisöön ja hoitaa tuottajavastuumaksunsa. Näin he ovat mukana yhteisössä ja kantavat oman osansa vastuusta, eli velvoite täyttyy. Tuottajat sekä kuluttajat voivat halutessaan tarkistaa, mikä yritys on hoitanut velvoitteensa. SUB-tuottajayhteisö hoitaa tuottajien puolesta keräykset. Kalastusvälineiden tuottajavastuu järjestetään erilliskeräyksen kautta. Erilliskeräys on jaettavissa 3 tuottajaryhmään: havaspyydykset, vapakalastus sekä vesiviljelyvälineet eli kalan kasvattamot. Kuluttajia kannustetaan mukaan osallistumaan kierrätyksiin. Kuluttajat voivat tuoda maksutta rikki menneet tuotteensa järjestettyihin keräyspisteisiin. SUB-tuottajat hoitavat ja vastaavat keräyspisteiden järjestämisestä sekä ylläpidosta. Keräyspisteitä järjestetään ympäri Suomea, esimerkiksi kaupoissa, satamissa ja Rinki-ekopisteissä. Rinki Oy on yhteistyökumppanina mukana kaikissa asioissa liittyen kuluttajapuoleen. Lisätietoa kalastusvälineiden tuottajavastuusta, SUB-tuottajayhteisöstä sekä keräyspisteistä löydät SUB-tuottajien verkkosivuilta. Hoidetaan ympäristövastuu yhdessä. Tuottaja, jätä jäsenhakemus nyt.